Hei, Miela, olen sulle vielä. Ota mä otan vähän. Mikä sun nimi on? Kirja. Kirja. Okei. Okay. Mitä hirjaa kato? Irja. Irja on vanha. Irjalle vielä. Mä näen sun selvistäsi kaikkea kaunista. Näen kuinka olet soudellut myrskyistä elämän. Rauhan saaren, onnen satamaan. Jossa osaat ja saat syvästi rakastaa. Niin paljon kauneutta, rakkautta sun silmistäsi heijastuu. Eikä tilallasi voisi olla kukaan muu. Olet kuin joka suuntaan versoava puu. Joka valoa kohtaan kurkuttaa, ja joka suuntaan lehtillään rakastaa. Ja susta näen, kuinka vapaudut aina vaan, tanssimaan, laulamaan ja hymysi valloittaa. Sun hymysi tarttuu sydämiin, on kanssasi. Tässä hyvä olla niin, sun tanssisi tarttuu. Sun sydämen rakkautesi hehkuu kaikkiin sydämiin. Sun katseesi tavoittaa sydämeni kokonaan. Kiitos kun Irja tässä kanssas olla saa. Oli ihana. Se olisi hyvä, että se olisi voittanut.